kannattaa kääntää se ahdistus tai huoli käytännön toiminnaksi ja kansanvaltaiseksi toiminnaksi. Jos olisit nyt nuori, mitä lähtisit opiskelemaan ja millaisia polkuja valitsisit ja erityisesti HAMKin aloista, millaisen alan valitsisit? Kiitos kysymästä. Mä varmaankin valitsin joku, joka on kestävän talouden kanssa tekemisissä. Ja teillä on monia aloja, jotka HAMKissa tähän vastaisivat, luonnonvara-alat ja biotalous. Mutta kun mä olen vanha varaosamyyjä ja entinen kouluni ATK-kohdan jäsen, niin mä valitsisin varmaankin yrittäjyys, liiketalous, tietojen käsittelysuunnan tradenomikoulutuksen. Miten presidenttinä voit vaikuttaa opiskelijoiden asemaan yhteiskunnassa? Kerro jokin konkreettinen teko, jolla presidenttinä voisit tätä asiaa edistää. Pyrkisin sekä puheenvuorolla että yhteydenpidolla päättäjiin vaikuttamaan siihen, että suomalainen yhteiskunta on niin vahva koulutuksen alalla kuin mahdollista ja että nuorten ja opiskelijoiden kannalta tärkeät asiat otetaan päätöksenteossa vahvasti huomioon. Tällä hetkellä mä kannan huolta siitä, että meillä sinänsä välttämättömät säästöt kohdentuu liiaksi tietyille ihmisryhmille, kuten nuorille ja opiskelijoille tai yksinhuoltajille ja asumistuen saajille. Ja sen takia pitäisi katsoa kokonaisuutena niitä säästöjä ja välttää sitä, että ajaudutaan ratkaisuihin, mitkä pahentaa eriarvoisuutta ja kahtiajakoa yhteiskunnassa. Miten sitten pitäisit yhteyttä nuoriin presidenttinä tai saisit heidän näkemykset sitten omaan tietoon, että miten koet sen? Mä olen itse entinen Allianssi ry:n puheenjohtaja. Se oli siihen aikaan toisella nimellä, mutta nuorisojärjestön yhteistyöjärjestön puheenjohtaja. Ja pitäisin esimerkiksi Allianssin kautta, Suomen ylioppilaskuntien liiton kautta, joka tämä ylioppilaskunnat mukaan ammattikorkeakouluopiskelijat, samoin kuin lukiolaisten liiton kautta lukiolaiset. Tämä on tärkeää tämä kansalaisjärjestöjen kenttä, nuorisojärjestöjen kenttä ja haluaisin sitä kautta pysyä kartalla siitä, että mitkä asiat ovat nuorille tärkeitä, koska nuorisojärjestöt tietävät aika hyvin sen, mitkä asiat ovat nuorten näkökulmasta tärkeitä, sekä opintososiaaliset asiat ja muut konkreettiset asiat nuorille Suomessa, että maailmanlaajuisesti globaalit kysymykset ja sitä kautta ulkopolitiikkaan vaikuttavat, kansainväliseen politiikkaan vaikuttavat asiat. Eli järjestöistä puheen ollen, niin oliko teille ennestään tuttu siis SAMOK, eli Suomen ammattikorkeakouluopiskelijoiden liitto? Se on tuttu toki ja SAMOKin kanssa pitäisin mielelläni yhteyttä, koska ammattikorkeakoulut tekevät erittäin arvokasta, tärkeää työtä koulutuksen saralla ja ammattikorkeakoulujen alan vahvuus on se, että siinä yhdistyy opiskelu ja työelämän väylät. Mitä sinä teet henkilökohtaisessa elämässäsi pienentääksesi ekologista jalanjälkeäsi? Kierrätän jätteet ja pyrin säästämään sähköä, mikä on myös sähkölaskun perusteella paikallaan. Eli mä uskon talouden ekologiseen ohjaukseen siihen, että päästöille laitetaan hinta. Olen ollut tekemässä Euroopan unionin ilmasto- ja energiapaketteja komission jäsenenä vuosina 2008-2013. Ja tämä EU:n päästökauppajärjestelmä on ollut hyvin keskeinen siinä, että Eurooppa on tänä päivänä ilmastotavoitteiden osalta maailman kärkeä. Meidän pitää pysyä edelläkävijänä. Millaisia neuvoja antaisit nuorelle, joka miettii, miten vaikuttaa tulevaisuudessa maailman suuntaan? Mä tiedän hyvin, että monet kokee ilmastoahdistusta tänä päivänä, vähän niin kuin mun sukupolvi koki ydinsotaan liittyvää ahdistusta. Ja käytiin rauhanmarsseilla. Mä menin suoraan kertausharjoituksesta rauhanmarssille vain joitakin vuosia sitten. Mä sanoisin, että kannattaa kääntää se ahdistus tai huoli käytännön toiminnaksi ja kansanvaltaiseksi toiminnaksi, pyrkiä vaikuttamaan suomalaisen demokratian keinoin ja toimimaan kansalaisjärjestöissä aktiivisesti niiden asioiden puolesta, joihin uskoo, kuten ekologisesti kestävän kehityksen ja sosiaalisesti oikeudenmukaisen maailman puolesta.